the IMF. Eli on siis oleellista, että tämä kriisi olisi voitu välttää. Se olisi voitu välttää vielä vähän aikaa sitten, ei vain niin, että 10 vuotta sitten olisi muutettu kurssia täysin. Now I'm trying to tackle another myth that is very widely used. Are Greeks lazy? Nyt puhun toiseen myyttiin, joka on hyvin yleinen, eli ovatko kreikkalaiset laiskoja? So this is data from Eurostat. The average working hour per week is for Greece 44.3 and for Germany 41, while the EU average is 41.7. Eli tässä nähdään Eurostatin tilastoja työviikkojen pituudesta Euroopassa. Ylimpänä on Kreikka, työviikon pituus 44,3, seuraavana Saksa, pituus 41 tuntia ja EUn keskiarvo 41,7. The average annual working time in Germany is almost 1,400 hours, while in Greece 2,100. Keskimääräinen vuosityöaika Saksassa on melkein 1400 tuntia, Kreikassa 2119 tuntia. So Mrs. Merkel knew that she was lying, but she kept lying when she said that the Greeks are taking a lot of vacation. Can we have the next one? Eli kansleri Merkel valehteli siis, kun sanoi, että kreikkalaisilla on pitkät lomat. No. So the Greeks are taking 23 days vacation per year. Germans 30 days. Seuraavaksi on lomapäivistä kyse, eli kreikkalaiset työläiset saavat 23 lomapäivää, saksalaiset 30. And if you have public holidays, the Germans take 4. Ja jos on töissä julkisella sektorilla, saksalaiset saavat 40 päivää lomaa. And the figures here just show that both Germany and Greece, and as well as Finland, are slightly above average labor productivity. Ja työvoiman tuottavuudessa sekä Saksa, Kreikka että Suomi ovat vähän keskiarvoa ylempänä. So if somebody says, yes, they are working a lot of hours, but they are not productive, this proves the contrary. Tämä siis todistaa, että ei ole totta, että pitkät työtunnit eivät välttämättä tarkoita tehokasta työtä. Kreikassa on siis So if the crisis come to Finland, don't ever let the German tell you that you are unproductive. Eli jos Suomeen tulee kriisi, älkää antako saksalaisten sanoa, että olette tehottomia työntekijöitä. So what did the Greek government do? In the first instance, they pretended that the crisis does not exist. Mitä Kreikan hallitus siis teki? Aluksi he teeskentelivät, että kriisiä ei ole. Then they forced Greeks to get expensive loans from other European Union taxpayers in order to bail out bankrupt banks. Sitten pakotettiin Kreikan veronmaksajat ottamaan kalliita lainoja muiden EU-maiden veronmaksajilta, jotta pankkirien lainat voitaisiin maksaa. This policy is redistributing income from the poor, that is taxpayers of all European countries, to the rich, that is bankers, with which we guarantee their profit and the solvency of their bankrupt shops. Tämä tarkoittaa siis sitä, että köyhiltä siirretään rahaa rikkaille, pankkiireille, veronmaksajilta siirretään rahaa, jolla heidän pankkinsa pidetään pystyssä. Now, this is where the money of the loans have been going up to summer 2011. The green interest. Tästä kaaviosta nähdään, mihin velkarahat ovat menneet kesään 2011 asti. The red is old loans. Eli kaaviossa the capital repayment. So all of it goes to interest and capital for old loans. Elikkä suurin osa menee korkoihin ja vanhoihin lainoihin. Whereas only this tiny slice in the bottom goes to other public spending. Eli siis vaan tämä pieni sininen osa menee julkisiin menoihin. So this is the operation of the loans they have decided. On the side of these loans, they have decided to impose
the most severe austerity policy that ever existed in post-war period in Europe. Näiden painojen lisäksi on päätetty rankemmista leikkauksista kuin mitä on ollut sodan jälkeisessä Euroopassa koskaan. So they signed an agreement which is called the memorandum. Hallitus on siis allekirjoittanut sopimuksen, jota sanotaan memorandumiksi. And for a year and a half now we are under the knife of this shameful agreement. 1,5 vuotta kreikkalaiset ovat kärsineet tästä sopimuksesta. So can we have the next?